Kicrates.comista löydät parhaan lääkärin ja paljon muuta terveyteen liittyvää. Näet parhaat arviot saaneet lääkärit jo etusivulla. Voit hakea parhaita lääkäreitä etusivun vapaalla sanahaulla tai osastoittain vasemmasta palkista. Kun olet saanut oikein hyvää hoitoa, kerro siitä muillekin ja autat. Hae lääkäri esimerkiksi sanahaulla. Valitse arviot. Anna tähdet. Kirjoita sanallinen arviosi. Anna nimimerkki, joka näkyy sivustolla. Sähköpostiosoitteesi tarvitsemme vain mahdollisia lisätietoja varten, sitä ei luovuteta minnekään. Ja lähetä painamalla lähetä-nappia. Arviointi on siis täysin luottamuksellista. Lähetä arviosi ja olet mukana kehittämässä suomalaisten terveyttä. Kiitos.